Lahden kilparatsastuslukiossa opiskelu tarkoittaa sitä, että lukio-opinnot käydään Virralahden lukiossa ja ratsastusopinnot käydään Liinakotallilla. Ja se on tosi kätevää opiskella täällä, koska välimatka on lyhyt ja on helppo suorittaa molempia opintoja samaan aikaan. Lukio-opinnot rakentuu käytännössä niin, että on ihan lukio-lukujärjestys, jossa opiskellaan lukioaineita. Ja sitten lukiopäivän päätteeksi on sitten näitä ratsastusopintoja Liinakkotallilla. Ne yleensä asettuu siihen päivälle iltapäivään, mutta on siis lukiopäivä ja sitten sen jälkeen tulee ratsastamaan. Meidän ratsastusopintoihin kuuluu ratsastusta. Meillä on 3 ekaa jaksoa ratsastusta ja ratsastetaan erilaisia hevosia ja sitä aina jakson päätteeksi pidetään rataharjoitukset. Ja sitten keväämällä meillä on sit nuorten hevosten kanssa työskentelyä, irtohypytystä ja sitten harjoitellaan myös näyttelyitä ja niihin valmistautumista. Mun mielestä Liinakkotallilla on tosi hienot tilat ja puitteet. Tämä on ylipäätänsä siisti talli ja tästä pidetään tosi hyvää huolta. Täällä on osaavat, hyvin koulutetut hevoset, joilla on ilo ratsasta ja se on tosi opettavaista, että ei ole muuta kuin hyvää sanottavaa Liinakkotallista. Mun mielestä Virolahden kilparatsastuslukio on hyvä paikka suorittaa lukio-opintoja sen takia, että meillä on lukiossa tosi laadukas opetus ja hyvä yhteishenki, vaikka ollaankin pieni lukio. Ja sen lisäksi, koska me ollaan pieni lukio, niin meillä on tosi paljon joustavuutta siellä, joka hyödyntää sitten esimerkiksi näitä ratsastusopintoja. Jos vaikka lähdetään jonnekin, niin pystytään hyvin helposti joustaa sieltä lukio-opinnoista sitten ratsastusopintojen suhteen. Lukion jälkeen mulla on vähän ajatukset vielä auki, että mitä mä haluan tehdä, mutta sen mä ainakin tiedän, että mä haluan kehittyä ratsastajana ja että hevoset pysyy aina mun elämässä. Ja mä uskon, että täällä Virolahden kilparatsastuslukiolla on myös tosi hyvä tuki mun tulevaisuuden hevoselämään.